nyt onkin meillä sitten kanavalla erittäin arvovaltaisia vieraita, Ripe ja Pikkis, tai ehkä enemmänkin mä oon nyt vieraana teidän täällä tuotekehityskeittiössä. Aloitetaan sillä, että onko tämä Dust & Fryn tuotekehityskeittiö vai onko tämä Ripen ja Pikkiksen tuotekehityskeittiö vai mikä tämä paikka on, missä me ollaan? Tämä on meidän konsernin tuotekehityskeittiö. Joo. Teidän konsernin tuotekehityskeittiö. Konsernin tuotekehityskeittiö. Elikkä Jos tuommoista sanaa voidaan eka kerran me käytettiin. Joo. Siihen alle putoaa ilmeisesti myöskin sitten gyro. Yes, Joo. Euro. Joo. Fry Guyshan me ikään kuin Fry Guys. Me ollaan Fry Guys, joo. Yes, Kyllä. yes. Teillä on ansioluettelossa pitkä lista saavutuksia ravintolamaailmasta ja ruokamaailmasta. Te olette yrittäjiä, yhtiökumppaneita, eikö näin? Joo. Kyllä. Ja sitten YouTubereita ja influenssereita. Niin mikä on näistä semmoinen rooli, mikä useimmiten, mikä hattu lähtee ensimmäisenä päähän, kun lähdetään kotiovesta ulos? Kokki. Kokki, okei. Okay. Mulla lähtee sen lierihattu. Mä teen kaikki. Visionääri. Okei, eli sä oot enemmän Kyllä. siellä niinku tuotekehitys mindsetissä. Niin mä oon, Risto, meillä menee siis keittiössä menee sillä, että Risto ottaa veitsen käteen ja mä sanon, että laputtelen nyt vaan siinä. Joo, sitten yhdessä tullaan Niin, lopputulokseen, joo. mutta Pikkissä sillä päässä tapahtuu ihan älyttömästi ja se on niinku tuossa markkinoinnissa ja se on IT-hommista, tajuaa kaiken, mistä mä en aio tajua mitään. Että meillä on niinku molemmilla omia vahvoja osaamisia. Kyllä, työnjako on aika lailla selkeä. On meillä aika selkeä. Risto Joo. tiskaa ja mä sotken. Joo. Se on just tää. Tiskari. Joo. Jos lukee iltapäivälehtien otsikoita, niin siellä sanotaan, että pikaruokaketju City Chicken poistuu Suomesta. Ja Kyllä. sitten otetaan alkuun faktantarkistus. Eli onko näin, että te ostitte City Chickenin Suomen liiketoiminnan? Meneekö se ihan näin? Ei, se ei mene oikeastaan ihan sillä tavalla. Että tämä yhtiö, emoyhtiö tuossa omisti, tai City Chicken on kansainvälinen franchising juttu. Täällä yhtiöllä oli oikeudet niihin ja me päätettiin vaihtaa brändiä. Se on niinku se Okei. lyhykäisyydessään. Joo. Ja mä sanoin mun edellisellä videolla introssa, että nyt City Chicken on niinku poistunut, mutta sitten heti sinne tuli joku kommentoimaan, että ei pidä paikkaansa, että edelleen on muutama City Chicken. Joensuu, Kyllä, joo. Kuopio ja Lahti. Okei. Miten tää Meillä oli toimii olemassa keskenään? olevat liikepaikat, mitkä oli meidän ja näissä kolmessa paikassa, niin ne liikepaikat ei ollut meidän vuokrasopimuksella ja he päätti jäädä ainakin toistaiseksi sinne City Chickenin alle. Noniin. No mutta te perustitte Dust & Fryn tai muutitte brändiä, mikä se nyt olikaan, ja laitoitte kertarysäyksellä 21 ravintolaa. Kyllä Niin, me vaihdettiin 3 viikossa 1 per päivä. Yksi per päivä. Kyllä, joo. Joo. Ja jos miettii aikaisempia lanseerauksia niin kuin pikaruoka-alalla, esimerkiksi KFC avasi yhden, Joo. Kyllä. sitten Burger King avasi yhden. Joo. Niin mikä sai teidät tämmöiseen näin kunnianhimoiseen projektiin lähteä? Että 21 niin kuin ensin. No se meni oikeastaan sillä tavalla, kyllä me ajateltiin eka, että tehdään tämä tämmöisessä pitkässä juoksussa Rauhassa. koko tämän vuoden aikana, mutta sitten oikeastaan meidän toimitusjohtaja Mesutti tuli siihen tulokseen, että ehkä se on parempi tehdä kertalaakista, kun me pystyttiin siihen, meillä oli mahdollisuus siihen, Ja. niin sitten me tehtiin semmoinen päätös, että kyllä me tehdään tämä nyt tämmöisen, että me tiedettiin, että me onnistutaan siinä anyway, niin me päätettiin tehdä. No niin. Ja teidän konseptissa on tiettyjä muutoksia verrattuna City Chickeniin. Esimerkiksi kun mä oon käynyt Eastonin City Chickenissä joitain vuosia sitten, niin siellä oli lämpökaapissa valmiita kanapaloja odottamassa tilauksesta pari minuuttia, niin sulla oli annos mukana, mutta te valmistatte kaiken tilauksesta, eikö näin? No joo, kyllä siis pyritään siihen, että ne tehdään tilauksesta, mutta toki silloin kun tulee lounashuippuja, on ruuhka-aikaa tai jotain, niin silloinhan pitää jo osata vähän miettiä, että miten asioita tehdään, että kun sulla on ne 2-3 rasvakeitintä, painerasvakeitintä nimenomaan, niin silloin sun pitää niin vähän miettiä, että nyt mä teen eteen vähän, mutta ei ne siellä niin varttia kauempaa siellä kaapissa ole. Että halutaan, että se pysyy se rapeus ja mehukkuus ja kaikki hyvät ominaisuudet siinä vielä kanapalassa. Kyllä, kyllä. Todellisuus on se, että kun sä laitat sinne lämpökaappiin, meillä on todella mehukas se meidän kana, kun sä otat sen suoraan fritistä ja mitä kauemmin se on
odottamassa, niin sen huonompaa se on. Täytyy tietenkin muistaa myös se, että me käytetään, niin kuin meillä on raakakana, mitä Aivan. me käytetään, että se ei ole valmiiksi paneroitu pakastettu, Ei ole vaan se esipaistettu. tulee tuoreena, Niin. mikä me marinoidaan ja sitten sen jälkeen sitten tulee tämä meidän panerointi siellä meidän omassa taikinaliemessä ja sitten tulee kuivissa jauhoissa ja sitten menee painerasvaan. Kyllä, kyllä. Mitä muita niin kuin näitä pääkohtia tässä teidän uudessa konseptissa on? Teillä on se tietysti tomut. Joo, Mitä? kyllä. Ja me vaihdettiin itse asiassa se panerointi, jauhot tehtiin, se tuli vanhassa edellisessä yrityksessä, tuli Turkista, Joo. niin me tehtiin se itse. tulee Suunniteltiin, Suomesta. se tulee Suomesta yhteistyökumppanilta. Ja sitten Myös marinadi. marinaadi, jolla Joo. me kanat marinoidaan, niin se tehtiin itse. Ja sitten ne meidän dustit, pölyt. Ja ehkä ollaan siis menossa. Me ollaan vasta niin alku. Me ei olla päästy oikeasti vielä tarpeeksi tekemään tuotekehitystä. Et meillä on siinä vielä paljon sarkaa, mutta On, mutta tietenkin siis mikä muuttaa tosi paljon tämä peliä, että meilläkö tulee ne kanapalat ja sitten meillä on ne meidän pölyt, meillä on ranch-pöly ja habanero umami ja sitten on toi yuzu pepper. Eli silloin kun sä maustat sitten näillä meidän makupölyillä ne, niin se tulee ihan erilainen se fiilis ja kaikki maku ja sä haluat niinku lisää syödä sitä, että siihen tulee Kyllä. semmoinen ulottuvuus. Joo. Ja toki sitten sanotaan, mistä ollaan tosi paljon saatu positiivista palautetta meidän Ranskan perunat, kuinka rapeita ne sitten on. Joo. Ja myös sitten kun ne maustetaan sitten näillä meidän pölyillä, niin ihmiset ei tarvitse enää ketsuppia. Niin. Ja sä haluat vaan nauttia tästä makuelämyksestä ja siitä rapeudesta, mikä siinä tuotteessa on. Kyllä. Ja se on niin semmoinen käänteen tekevä meille ainakin tässä. Ei tässä ole vielä käsissä. Herbamare tomua tulossa. ei ole Ei. Hervanmaare. Me joskus ollaan... Vaan ylös. Me joskus omalla YouTube-kanavalla maisteltiin niitä herbanmaareja ja heitettiin ne niin pitkälle, kun jaksettiin heittää. Et ei ollut herbanmaareja tulossa kyllä. Se ei ollut meidän suussa Mutta tähän vielä, että noit pölyillä, niin meillä on helppo niinku tehdä uusia makumaailmoja. Kyllä. Jos ajatellaan, että sulla on toi marinaadi ja sulla on se sun kuorrute, niin se on aika iso prosessi lähteä siihen tekemään niitä makumaailmoja. Mutta tähän pölyyn, niin se on... Me tehdään uusi pöly ja meillä on uusi maku. Okei. Joo. Onko teillä missään vaiheessa suunnitelmissa tuoda nämä pölyt sitten kauppojen hyllylle samaan tyyliin kuin Hesellä on ollut Hesen kastikkeet? Mä en tiedä, onko ne nykyään vielä kaupassa saatavilla. Mutta Meillä on paljon suunnitelmia. Teillä On, Okei. kovasti on puhuttu, Liikesalaisuuksia mutta nyt tietysti. ollaan pikkusen vielä jälkijunassa tuossa, että otetaan Okei. kiinni Otetaan sitä kiinni siitä, ykkösvaunusta. otetaan sitä 3 viikkoa, missä me avattiin, niin me otetaan vielä kiinni sitä. Okei, no niin. Mutta siis tosi paljon on tuo sama kysymys, että ihmiset haluaisi Joo. sitä ostaa kaupasta. Joo. Mutta sen aika tulee sitten, kun sen Kyllä. aika tulee. Kyllä, kyllä. Ja sitten tonne Mannerheimin tien, eli keskustan Dust & Fryhin aukesi samoihin tiloihin aika pian tämmöinen Gyro-ravintola, joka on myöskin Joo. teidän käsialaa. Niin mikä sen tarina on? Syntytarina? No se syntytarina on oikeastaan se, että silloin kun me tultiin tähän koko konserniin, niin meidän idea oli jo tehdä useampi konsepti. Et me ei ollut tarkoituskaan jäädä yhteen konseptiin. Me ollaan mietitty itse asiassa kebabbi-konseptia ja sitten tarpeeksi kun tutkittiin maailmaa ja kierrettiin maailmaa, niin me päätettiin, että me tullaan gyros edellä. Okei. Mutta döner kebab-maailmassahan me ollaan, mutta meillä on vaan gyros kärkenä. Kyllä, kyllä. Onko se tarkoitus, että gyrot avataan aina Dust & Fryn kylkeen vai onko se jossain vaiheessa irtautumassa sitten omaksi kokonaisuudeksensa? Ei ole tarkoitus avata kylkeä. Tämä oli oikeastaan spesiaalitilanne toi marraskuun. Se oli iso liiketila, kallis liiketila, ja haluttiin siihen tuoda. Se oli tavallaan helppo tuoda. Meillä on siinä hyvä yrittäjä, Joo. mutta me ei myöskään pois suljeta sitä, etteikö me johonkin hyviin liiketiloihin avattaisi kumpikin. Niin. Tai joku 3. tai 4, mitä nyt ikinä tässä keksitäänkö. Kyllä, kyllä. Kun Risto kehittää. Halutaan pitää yksittäisinä ravintoloina, että ne Joo. ei ole semmoinen, että sä tulet aina ravintolamaailmaan, vaan sulla on tosi hyvä Dust & Fry ja täällä on sitten se meidän gyrospaikka, mistä sä syöt sitten sitä. Ja gyros on saanut todella niin positiivista palautetta kanssa. Okei. Todella paljon, että kuitenkin, että kaikki Mun pitää käydä ihmiset sekin tietää, testaamaan. Kreikassa on käyty mitä gyros on, mutta kukaan ei ole sitä lähtenyt oikein niin täällä Suomessa tekemään kunnolla. Joo. Ja nyt me ollaan laitettu siihen panoksia ja on kyllä omasta mielestä onnistuttu tosi hyvin, mutta kehittämistä on tietenkin koko Kyllä, ajan, kyllä. se ei lopu ikinä. Että Joo. ei olla onnellisia missä ollaan, pitää päästä eteenpäin ja parempaan. Kyllä. Jos mietitään Suomessa valinneita ruokatrendejä viimeisen 25 vuoden aikana, niin mun mielestä 3 tämmöistä pääpointtia tai käännekohtaa on tavallaan ollut. Eli hampurilaiset on tullut pikaruuasta ravintolaruuaksi. Kyllä. Melkein mistä tahansa voi nykyään kauniisti lautaselle annosteltuna saada
haarukan ja veitsen kanssa syödä hampurilaisen. Sitten toinen on aasialaisen ruoan suosion kasvu, erityisesti sushi. Että jos miettii, että 90-luvun lopussa vaikka olisi joku sanonut, että kohta sä saat jokaisesta K-marketista ja S-marketista paikan päällä tehtyä tuoretta susia kotiin viemiseksi, niin ei kukaan olisi uskonut sitä. Kyllä. Ja sitten viimeinen on, tai kolmas näistä on pizza. Mun mielestä pizzassa on tapahtunut melkein niin kuin yhdessä yössä tämä napolilaisen pizzan niin kuin vallankumous, ja sitten on tietysti pinsat ja muut. Kyllä. Mikä teidän mielestä on semmoinen seuraava ruokatrendi, mikä on vähän tuolla jossain kaukaisuudessa vielä, ja miten frittikana osuu tähän kaikkeen teidän mielestä? No mun mielestä ehkä Suomessa, niin jos sanotaan, että frittikana on nyt meillä niin trendi, Joo. mitä sitäkään meillä ei ennen oikein ollut, että se olisi niin keskittynyt nimenomaan friteerattuun kanaan. Joo. Että se on tällä hetkellä ja se varmaan niin nousee. Mä uskon, että näitä brändejä tulee niin useampia tässä Eli Se tuleekin koko ajan. Joo. Kana on maailman megatrendi kuitenkin. ootteko te niinku trendin aallonharjalla vai pikkusen edellä? No me pyritään aina olemaan, ja voidaan sanoa, että me ollaan kyllä. Me ollaan edellä. Kyllä. Edelläkävijöitä. Me pyritään olla, mutta eikä siellä löydy aika monta, kun sanoo, että on tehnyt kaiken ennen meitä, että ei me ehkä sillä lailla olla, mutta me tehdään niin kuin omalla tavalla joka tapauksessa, että olemme sillä tavalla edellä. Me halutaan tehdä niin kuin me tehdään. Ja mun mielestä on nyt kiva myös nähdä se, että miten niin Suomessahan tätä pölyä ei ole muut vielä käyttänyt. Että milloin se ikään kuin lähtee leviään sitten muualle. Että jos me tuotiin joku tämmöinen trendi Suomeen, että miten se sitten otetaan muissa ravintoloissa ja kanaravintoloissa käyttöön, että mitä he tekee siihen. Mutta tähänkin mä olen ihan varma, että siellä on aika monta kommenttia, joka laittaa, että kyllä minä olen laittanut kaiken näköisiä mausteita siihen päälle, ja näin varmaan on. Hei, ja sienipöly tiedetään. Tietäjät tietää. Tietää. Ok. Miten toi kanasmässi? Siinä oli siis useampaa eri kanan osaa niin kuin samassa massassa, joka tuo siihen sen rasvasuuden. Kertokaa pikkusen siitä. Kyllä, jos siinä on kanasta siitä, mitä rasvasempia osia niitä käytetään, mutta totta kai sitten siellä on jauhettua kanannahkaa ja sitä rasvaa, mikä eläimistä lähtee. Ja siinä on, niin se on ollut tosi vaikea tuote niin meille suomalaisille, mikä ei ole ennen sitä syönyt. Sä ajattelet, että okei, miten smässi tehdään? Sä ostat rasvasta jauhelihaa ja sä smashaat sen ja saat hyvän niin rapeen pihvin, missä on hyvä mailardi siinä pinnassa. Sitten sä oot, okei, mä otan kanan jauhelihaa, mitä tapahtuu? Siitä lähtee nesteet pois ja se on kuiva. En mä halua semmoista syödä. Ja. Mutta ikään kuin tämä, missä me ollaan epäonnistuttu, niin sen tiedon välittäminen, että tämä on kans, tulee yhtä rapea ja hyvää pinta ja siellä on niin rasvaa ja siellä on makua. Ja. Siinä me ei onnistuttu ja ihmiset ei uskalla tilata sitä, koska ne luulee pettyvänsä siihen. Okei, onko tämä siis täysin teidän omasta päästä tullut konsepti vai onko tämä jostain maailmalta tarttunut mukaan? Ei ole, me ollaan Rosludi on meidän lihatoimittaja muutenkin, niin heidän kanssa yhteistyössä tehty. Okei. Joo. Odotan innolla, että pääsen sitä testaamaan. Mutta sitten itselleni ehkä tärkeämpi tai rakkaampi puheenaihe, Burgerhood. Yes. Teillä oli 8500 tilaajan YouTube-kanava, jossa oli paljon hyvää ajatonta sisältöä. Siellä oli muun muassa, että miten tehdään pekoni parhaimmalla tavalla ja miten teet kotona majoneesin, joka on parempaa tai vähintään yhtä hyvää kuin kaupan paras majoneesi. Kyllä. Ja sitten eräänä päivänä kanavan nimi oli muuttunut, videot oli käynyt kaikki privateksi. Mitä tapahtui? Sä saat vastata. Mä voin vastata. Lyhyt vastaus on siis sellainen, että Social Burger Joint, mun perustama yritys, minkä mä myin, ja sitten Burgerhood ainakin löyhästi liittyi siihen Social Burger Jointiin. Ja kun lopullisesti irtaannuin tuosta Burger Jointista, niin otin kyllä kanavan mukaan, mutta sitten mietin, että haluanko enää mainostaa Social Burger Jointia Burgerhoodin kautta. Kyllä. Niin se on niinku lyhyt tarina siinä. Mitä se vaatisi, että ne vanhat videot saataisiin takaisin julki ilman mainintoja Social Burger Jointiin tai Burgerhoodiin? No varmaan pitäisi käydä kaikki videot läpi ja katsoa, kuinka paljon siellä mainostetaan. Ei me kyllä paljon mainostettu Social Burger Joint. Mun mielestä katsojana siitä se Social Burger Joint-aspekti jää aika pieneksi. Mutta tietysti se, että jos Burgerhood on semmoinen, mitä ei halua enää tuoda. Niin, no Burgerhood oli kuitenkin tavallaan, en tiedä oliko Burger Jointista ikinä
rekisteröinyt omaksi tavaramerkiksi, mutta Burger Hood oli kuitenkin niin kuin Social Burger Jointin keksimä yhteisö oikeastaan, sanotaan näin. Okei. No, jos... Mulla on kyllä ne kaikki videot siellä yhden klikkauksen päässä, kyllä ne julkiseksi saa kyllä, jos haluaa. Joo. No, tää on mun toiveeni teille, että palauttakaa videot näkyville, ihan sama kuinka kauan siinä kestää. Kun saatiin tämän keittiön, niin että okei, nyt aletaan tekemään, mutta sanotaan, että ei me olla vielä ehditty. Meillä on kyllä tulossa, kunhan nyt saadaan tää junan niin sanotusti oikeille raiteille. Sama kanava, mikä se nimi sitten onkaan, ja sitten samantyylistä videoa kyllä tehdään. Et kun me vaan saadaan nämä muut työt alta pois. niin. Okei. Siis, nyt me joudutaan tekemään töitä. Eli on toivoa kuitenkin, että Fry Guys nimellä tai jollain muulla sitten alkaa sitä kontenttia tippumaan. Onko se lupaus? Se on henkilökohtaisesti. Kyllä mä oon luvannut sen jo itsellekin, että heti kun meillä on vaan aikaa. Että se kuitenkin... Ollaan me yksi video jo tehty, mutta onko sitä julkaistu? On se julkaistukin. Okay. Yksi video siellä on. Okay, se on just sen maan katsomaan. Mulla tultiin takaa. Siinä sanottiin, että viikoittain rupeaa tulee uutta. Yes. Mutta varmaan ei sanottu, että koska se alkaa se viikoittain. Kyllä. No niin, tässä oli nämä mun varsinaiset haastattelukysymykset. Yes. Sitten päästään tuohon tuttu juttu showhun. Tuttu juttu show, hyvä Risto. Konsepti on se, että mä kysyn toiselta kysymyksen toisen niin kuin ruokatottumuksista tai jostain tällaisesta. Ja sitten jos mä kysyn Ristolta, niin sitten Pikkis kirjoittaa tänne sen oman vastauksen ja sitten katsotaan, että miten meni. Otetaan vaikka niin, että Pikkis mä oon nopeampi kirjoittaa, niin mä voin kirjoittaa. Okei, no Pikkis kirjoittaa ja kysymys on Ristolle, eli mikä Pikkiksen mielestä on parempi, kokis vai Pepsi? Mun pitäisi tietää tämä. Mutta kyllä se on se sola, kokis. Oikein meni. On se kokis. Kyllä se meni jos oikein. Jos olisit kysynyt, että kumpi on parempi, Zero Cola vai Pepsi Max? Kyllä, niin se oli, sitä mä mietin, me ollaan käyty tätä debattia kesken, että miten se meni. Kyllä. No sitten Risto kirjoittaa ja Pikkis vastaa, Mäkkäri vai Hese? No taas, Riston mielestä. Kirjoita sinne. Että mitä mieltä sä oot? Mitä mieltä? Kummasta sä tykkäät enemmän, Mäkkäri vai Hese? Joo. No, tää on siis todella helppo. Tää on lasten alias. Riistohan ei mene Heseen muuta kuin pakottamalla. Okei, no niin. Siellä lukee Mäkkäri. Toistaiseksi on mennyt vastaukset. Ne ei osaa laittaa majoneesia happoon, ne on semmosia öljyä. Älä rupea haukkuun. Ei ne ole hyviä, ne on sitten nämä oli tämmöisiä lämmittelykysymyksiä. Yes. Nyt tulee sitten oikeasti vähän jo joutuu miettimään. Eli Pikkiksen mielestä muikut ja perunamuusi vai fish and chips? Paistetut muikut ja perunamuusi. Paistetut muikut ja pottumuusi. Oikein. Ihan selkeä. Oikein meni. Joo. Yes. Ja sitten Riston mielestä, tämä voi olla, että tämäkin on liian helppo, mutta kauniisti karamellisoitunut smash-pihvi vai täydellinen medium hampurilaisessa? Aivan täydellinen medium. Tää on paha. Ei Risto ei tee tähän itsekään vastausta. Se on, niin, kyllä. Niin. No, mutta täydellinen medium vaan kauniisti karamellisoitunut. Niin. Tää on mä vastaan tällä tavalla, että mä tiedän sen, että se on ennen ollut ehkä jossain vaiheessa oli se mediumi ja sitten se on kääntynyt ehkä smashin puoleen, niin mä vastaan smash. Aivan oikein. Se oli just noin, niin. Että pitää saada täydelliseen kypsyyteen. Niin. Mutta kuitenkin kuinka herkkua ja hyvä se täydellinen, niin sitten se mailardi rapeus siinä pinnassa. Just niin. Kyllä se jollakin lailla me tunnetaan molemmat minut. Sitten, eli Pikkikselle kysymys. Blinit, smetana ja mäti vai Karjalan piirakat ja munavoi? Nyt on paha. Nimittäin se on molemmista pitää, mutta kyllä ollaan me ehkä, se munavoikin on siis se on vaikea peli, siitäkin me ollaan paljon keskusteltu, niin kyllä mä hyppään nyt tuonne mäti ja blini. Aivan oikein. Yes. Ei ole mennyt yhden ainutta vielä väärin. No. Ja sitten Risto vastaa pizza-aiheinen. Mm-hmm. Elikkä mikä on sinun lempipizza-formaatti?
Pannupizza, New York Style, Chicago Deep Dish vai napolilainen? Näistä 4. Sanois vielä, mitkä ne oli. Elikkä pannupizza, semmoinen aivan täydellinen pannupizza, New York Style, Chicago Deep Dish tai napolilainen. Tää on paha. Tää on oikeasti paha. Sen mä tiedän, että napolilainen se ei ole ainakaan. Okei. Ja sitten se ei ole pannupizzakaan, mutta sitten onko se tosta toi New York. Mä tiedän, että se tykkää tuosta rapeapohjaisesta, mutta sitten kun tässä saattaa olla semmonen, että se on vastannut sen nettoon, mikä se oli se Chicago. Deep dish. Niin, Niin, mä vastaan sen kuiskin tähän. Eli mikä oli vastaus? Se Chicago. Ai, ensimmäinen huti, mutta lähelle pääsit. Oli. Kyllä. Kyllä se tossakin se rapeus oli se. Niin, mutta mä luulin, että... Kyllä mä tiedän mitä sä puhut. Nyt vaan me ymmärretään. Niin kyllä. Ja Me sitten- ollaan paljon syvemmällä vielä. Ollaan tässä Sitten kyllä. tuttu juttu, se on viimeinen kysymys. Menee Pikkikselle. Eli street food festarit vai aamu 4 snägäri baarin jälkeen? Ja nyt Riston pitäisi sitten tietää, että... Eikö mä tiedä, se rakastaa street food festareita, se menee maailman eri kolkkiinkin niihin, että se on hyvä. Mutta myös se hetki, kun aamu 4 asti, kun on kiskottu ja lähdetään kohti kotia, niin kyllä silloin... Mä otan sen aamu 4, mä otan nyt tähän. Oikein meni. Meni! Se oli helppo. Se on siis semmonen se, kun sulla on oikein se craving, sä haluat tehdä nyt kyllä, nopeasti. joo. Siinä jää festarit kakkoseksi. Niin ja. Siellä on Kolmosen vielä puolessa hienoa. promillessa meet sinne. Koska se porilainen maistuu. Kyllä, iso sinä. Siihen päättyy tuttu juttu, se on tässä ei mitään Tää oli ihan- voittajaa tää ei oli. julkaista. Mutta loppusanoiksi tuolle kameralle, mistä kannattaa seurata Dustin Fryta, teitä ja ilmainen mainospaikka. Ilmainen mainospaikka. Meitä kannattaa seurata Riston Instagramista. Kyllä, ja Pikkistä kannattaa seurata, kun se ajaa Bemarilla ajaa sen perässä, niin se on hyvä. Se on aika hidas. seuraisit, jos sä pysyisit. Se on aika hidas, sun perässä pysyy hyvin. Dasta Fryta kannattaa seuraa Instagramista, dastafry.fi ja gyro.fi Instagramissa. Ja seuratkaa meitä, koska ikinä ei tiedä, mitä odottaa nurkan takana, mitä sieltä seuraavaksi tuleekaan. Se on totta. Se on Se on totta. totta. Joo. Sieltä tulee jotain Päässä on paljon uutta asiaa. tulee. Kiitos teille. Haastattelu on päättynyt. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Onhan teillä vähän nälkä, jos mä teille frittaan tässä ja teen pölytestin teille kanojen kanssa. Voidaan testata. Yes. No niin, Ripe, mitäs me täällä oikein tehdään? No tehdään, kato, tässä on tää meidän panerointijauho, sä voit vähän vaikka tuoksuttaa, siellä on totta kai niin jauhoja ja sitten erilaisia peruna- ja maissi- ja riisitärkkelystä ja sitten mausteita. Ja tää on kyllä hyvä, kun me alettiin niin tätä tekemään silloin, Joo. että me päästiin tähän lopputulokseen. Olisiko ollut 28. ikään kuin panerointi, Joo. että me saatiin se 28 eri seosta piti. Kyllä, Joo. joo, siis, ja aina oltiin, siinä meni varmaan 1,5–2 viikkoa, mä että eihän mun edes kokki, eihän mun saa paneroida kanaa. Okei. Mä olin ihan siis ranteet auki siinä, mutta okei, sitten se löytyi ja ollaan nyt tosi tyytyväisiä, minkälainen Okei. tämä on, että minkälainen Mahtavaa. väri ja minkälainen maku ja kuinka se on rapea sun suussa, se on niin Joo. tosi tärkeää. Okay. Ja meillä on tietenkin nyt, kun mä näytän vähän miten tehdään, eli täällä meillä nyt on, meillä on tämä sekoitussuhde tässä, että meillä on tässä 4 desiä on 6 desiä on jauhoja ja sitten litra vettä. Okay. Niin saadaan sillä tehtyä sitten semmoinen hyvä, sitä tulee vähän niin kuin semmoinen lettu taikinamainen. Joo. Rakenne tähän, missä se käy nyt, kun se on marinoitunut, niin täällä siihen laitetaan ensimmäiseksi. Ja sen jälkeen pyörätään tuossa jauhossa. Menee ensin tänne, ja sitten se menee tonne, sitten vähän ravistellaan. Ja sitten meillä on täällä painerasvakeiti, ja siellä on lämpötila 170, ja sitten 6 minuuttia on sitten se ikään kuin paistoaika, kun Okay. päästään sitten sinne. Eli nyt meillä menee, nämä on siis kanan fileepaloja, eikö niin? Nämä on kanan filepaloja, nämä on nyt ollut marinaadissa sen 24 tuntia. Selvä. Ne käy Meillä on tuolla, niin se marinaadisuhde, että jos meillä on kilo kanaa, niin siihen menee 50 grammaa, eli puoli desiä tämä meidän marinaadi. Että sillä on Joo. tosi voimakkaat maut. Ja ne menee tonne nyt kylpyyn. yes.
Eli se käytetään nyt täällä. Meillä on siis tuossa näkyy sitten semmoinen, niin mikä ravintolassa, siellä on niin isot koneet, millä Kyllä. näitä sitten tehdään. Sitten jos mä nyt laitan tähän vaikka 3 nyt, niin pintalla pyöritellään täällä hyvin tällä jauhossa. Sitten kun otetaan pikkusen puristaa tuohon, niin saadaan niin hyvä rapeus siihen pintaan Joo. sitten. Eli tosiaan täällä nyt meillä on tää 170 astetta. Painerasvakeitin. Joo. Ja tänne mä laitan sitten nämä. Oho. Eli nyt ollaan testaamassa Dust & Fryn tuotekehityskeittiössä heidän erilaisia makupölyjään. Aloitamme luonnollisesti kanapalasta, Kiitos. jossa ei ole makupölyä. Aha. Tämän tuoreempaa frittikanaa en ole elämäni aikana koskaan syönyt. Ja on tosi mehukas. Ja sillä pysyy hyvin se kanan omat liemet siellä sisällä. Kyllä. Joo. Joo, sen takia mä kysyinkin silloin ekaa kertaa, kun kävin siellä Manskulla, Joo. että teettekö te paistileikkeestä, kun oli niin mehukasta, mutta ei ollutkaan paistileikettä. On hyvä. Sitten kannattaa ehkä lähteä sitten täältä päästä. Täältä jättää päästä, sen. okei. Joo. Ja tämä oli nyt sitten se, sanotko vielä kerran? Se on ranch. Tämä on nyt se ranch, eli se defaultti. Nyt se kysymys kuuluu, että onko parempi niin sanotusti vanilja vai sitten ranch? Kyllä mun mielestä ranch on parempi, vaikka ranch ei ole näistä mun se lemppari. Joo. Se Finkinon poppari mieleyhtymä on vähän ehkä liian vahva mulla päässä, mutta silti tuote on hyvä. Mutta niin noin pienellä sä saat Niin, muutettua kyllä, siis ton ehdottomasti. kanan. Joo. This goes Joo, siis me tuotehan first. on täysin eri Joo. tällaisena. Sitten oli tää mun jusu-pippuri. Yuzu. Mikä on yuzu? Citrus, like lemon. Like lemon and lime. This is my favorite. Yeah. Tää on ihan sairaan hyvä. Joo, se on niinku fresh. Yes. Tai Ehdottomasti kannattaa kokeilla jusu-pepperia. On jonkin approved. Ja silloin se on. Ja sitten on habanero umami. Ristohan ei ollut tunnetusti kummonen chilipää itse. En oo, kyllä Joo. jo Pikis on kyykyttänyt mua siellä chili-asioissa. Eli tulisin näistä 3 nyt sitten. Joo. Tää hukkuu tähän kanaan enemmän kuin mä olisin Okei. arvannut. Joo. Onkohan se toi niinku rasvaisuus, mikä sitten taittaa sitä On chiliä? joo, kyllä se, rasvahan paljon niin taittaa makuja ja jotenkin Joo. se rikastaa, mutta varmaan tulisuutta just se, että vähän sitten kaataa. Sähän voi tietysti kompensoida laittamalla enemmän, mutta Kyllä. no. Jos mun joku mieleyhtymä tästä pitäisi hakea, niin ehkä toi Poppamiehellä oli aikoinaan semmosia, voi olla edelleenkin, mutta semmosia niin tosi tulisia sipsejä. Itse asiassa ei ollut Poppamiehen, vaan toi Blairsin Death Rain Habanero sipsi. No tietysti jos tässä on habanero, niin ei ole mikään ylläri, että se maku Ei, on siinä sama. on, niin sitten siinä on rapeus niin sipseissä, Joo. vähän Joo. purkavuudessa. Ja mitä muuten mieltä olette rapeudesta? On erittäin hyvä. Joo. On. What is the best for you? Jusu. Mine is, huh? Yuzu Jusu, pepper. no question. Mihin No muuhun jusu. sä laittaisit tätä jusua, jos pitäisi kotikeittiössä improvisoida? No siis sä voisit, mun mielestä kävisi vaikka niin, että sä, kun sä teet salaatin, sä sitten siihen vähän laittaisit Voisi hyvä tulla oliiviöljy ja sitten laitat ton jusun siihen päälle ja pyöräytät. Sitten sulle tulee vähän niin kuin salaatin kastike siinä. Sulla tulee tuo hapokkuus ja tulee paljon makua siihen salaattiin. Joo. Mutta tuolla on aika helppo niin maustaa perunoita. En tiedä makaronilaatikkoa, en ole vielä testannut, mutta kai sekin aika joskus. Vähän niin kuin nykyään ihmiset laittaa sriratsaa vähän niin kuin Kaikkeen. niin tätäkin voi käyttää. Niin, ja näistä Melkein. käy myös tämmöiseksi yleismausteeksi. Sulla on tuossa sirottimessa, niin saat aika nopeasti siihen ruokaa makua. Kyllä. Mutta hei, siinä ne oli. Kiitos. Kiitos. Meidän piti syödä Kiitos, chicken kiitos. smash, mutta me syötiin rapeita kanaa. Mutta mä käyn testaamaan Chicken Smashin ja Gyron
tässä ihan lähitulevaisuudessa. Se ei varmaan tälle videolle kerkeä, mutta Seuraavalle. seuraavalle. Mitä enemmän tulee meistä videoita, se parempi. Sitten mulla tulee jo 3 videota Dustin Frysta. Mutta ei se mitään, kyllä se kannattaa. Kyllä. Vielä kerran kiitos Risto. Kiitos paljon, Kiitoksia. paljon. Ihana, että pääsit tulemaan. Hei hei kaikille.